Hyvät LAPE-aktivistit ja tekijät ja suunnittelijat eri maakunnista kuin kansallisen tason viranomaisista, järjestöistä, kirkonpiiristä, tutkimuksen parista. Ihana kuulla tämä innokas porina, jolla päivä on alkanut. Bästa LAPE-aktivistier sakkuuninga både från landskapen och från de nationella myndigheter, medborgarorganisationer och forskningsinstituten. Välkommen, vi ställer idag LAPE riktigt på gång i riktning mot barn- och familjeorienterade tjänster. Otsikkomme on tänään tuumasta toimeen, eli käynnistämme LAPEn maakunnallista muutostyötä. Ja lämpimästi tervetuloa kaikki niin täällä Paasitornissa kuin myöskin sitten verkkolähetysten äärellä siirtämään tämän muutosohjelmaa uuteen vaiheeseen. Otamme tänään vakaan askeleen kohti lapsille ja nuorille parempia kuntia ja maakuntia, tietoa ja lapsen oikeuksiin perustuvaa toimintakulttuuria sekä lapsi- ja perhelähtöisiä palvelukokonaisuuksia, jotka tarjoavat sopivaa tukea oikeaan aikaan, lapsen hyvinvointia, osallisuutta ja läheisiä ihmissuhteita vahvistaen ja samalla kustannusvaikuttavasti. Eli jos sanotaan tämä sama LAPEn tavoite vielä perhe- ja peruspalveluministeri Juha Rehulan sanoen, eli LAPE on oikeastaan historiallisen laaja lasten, nuorten ja perheiden palvelukokonaisuuden kansallisesti ohjattu uudistusohjelma. Luomme parempaa lasten ja nuorten hyvinvointia, lapsi-, nuori- ja perhelähtöisiä palveluja, samalla pitäen kustannusten kasvua kurissa. Hyvä LAPE-väki, mä olin itse niin innostunut tulemaan tänne, että mä olin jo oikeastaan puoli tuntia aikaisemmin täällä ja mä ihmettelin, että missä kaikki on. Nythän meidän pitäisi laittaa tämä alkuun, että se ehkä niin kuin kertoo siitä päällimmäisistä tunteista, jotka minun mielessäni on innostus tämän uuden edessä ja samalla myöskin kiitollisuus. Lähdimme viime vuoden tammikuussa liikkeelle tuumasta. Aika moni teistä varmaan olikin tuossa kick-off-seminaarissa Kuntatalolla noin vuosi sitten, jossa esittelimme tuota LAPE-hankesuunnitelmaa. Joten käsi ylös, ketkä oli silloin tammikuussa. Aika monet. Kevään aikana teimme sitten syventävää projektisuunnitelman kirjoittamista, tuumailtiin monissa kymmenissä ryhmissä, verkostot laajeni ja ajatukset kirkastuivat. Kesällä kävimme sitten Hannen kanssa tarjouskierroksella eri puolilla maata hakemassa vastakaikua ja palautettakin kuntien, järjestöjen ja seurakuntien toimijoilta. Syksyllä sitten kokosimme työtä yhteen laajemmiksi kokonaisuuksiksi matalan kynnyksen palveluiden, erityispalveluiden ja toimintakulttuurimuutoksen kokonaisuudeksi. Ja kyllä meillä aika paljon jännitystä oli ilmassa syksyllä sitten, kun tämä valtion avustusten hakuajan loppu lähestyi, eli että onnistuuko se maakunnallisen tahtotilan muodostus ja lähtevätkö kaikki mukaan. Ja nyt on aika esittää teille kiitos siitä, että otitte tarjouksemme vastaan ja ryhdytte toimeen. On itse asiassa jo aika merkittävä askel se, että jokaisessa 18 maakunnassa ja pääkaupunkiseudulla ryhdyttiin LAPE-muutostyöhön ja 9 maakunnassa jopa kaikissa 4 kehittämiskokonaisuudessa. Hyvin tiedostamme ja ymmärrämme, että ei ole ihan yksinkertainen työ muutamassa kuukaudessa koota eri toimijoiden verkostoja, tiedottaa, luoda yhteistä näkymää eri toimijoiden kesken ja myöskin ratkoa erilaisia jännitteitä, joita varmasti aina tulee, kun on kyse eri ammattikunnista, erilaisista toimijoista, erilaisista on viranomaisia, järjestöjä ja niin poispäin. Ja me kyllä arvostamme tätä todella suuresti ja kiitos myös kaikille teille, jotka olette erilaisissa asiantuntijatehtävissä olleet viime vuoden aikana ideoimassa ja suunnittelemassa lasten ja perheiden palveluiden uudistamista. Että kyllä oikeastaan nyt olemme jo luoneet hyvin merkittävän kehittäjäverkoston, jolla on vahvasti yhteinen tahtotila tehdä lapsille, nuorille ja perheille parempaa. On hyvä myöskin tässä kohtaa hetkeksi pysähtyä siihen, että mitä kaikkia LAPE-toimijoita meillä on tänäänkin mukana ja keille
kaikille teille se kiitos kuuluu. Kansallisen tason tekijöitä meillä on täällä ainakin eri ministeriöiden LAPE-toimijoita, sosiaali- ja terveysministeriöstä, opetuskulttuuriministeriöstä. Voisitteko te eri ministeriötaustaiset ihmiset vaikka nousta ylös ja sitä kautta vähän esittäytyä, että nähdään, että ketä täällä on? Hyvä, kiitoksia. LAPE-tiimissä on meillä mukana myös Kuntaliitto täällä kansallisen tason. Ketäs meillä on? Aila on. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on hyvin keskeinen toimeenpanijataho. Ketkäs kaikki on THL? Niin, sitten alkoikin vaan huomata paljon asiantuntijoita. No, LAPE-ohjausryhmässä on mukana myöskin monien järjestöjen ja kirkon edustajat. Ketäs on LAPE-ohjausryhmän puolesta? Kiitoksia. Tieteellinen neuvosto oli meillä mukana myös tässä maakuntien hakemusten arvioinnissa. Tieteellisen neuvoston Lea Pulkkinen paikalla. Tervetuloa. Muutosagentteja on nimitetty maakuntiin jo 16 ja loput 3 on varmaan aika lailla vauhdissa. Ja heillä on tuommoiset vihreät, kauniit, kevään kasvua ilmentävät isot merkit rinnassansa. Täällä on myöskin maakuntien hankkeiden vastuuhenkilöitä ja LAPE-ryhmien jäseniä. Ja voitaisiin mennä näitä ihan maakuntaryhmissä, mä täältä luettelen, niin nouskaapa ylös. Niin, eli jos lähdetään sieltä pohjoisesta, niin Lappi, Kainuu, Pohjois-Pohjanmaa. Mitäs sieltä on? Joo, kiitoksia. Keski-Pohjanmaa, Pohjanmaa, Etelä-Pohjanmaa. Hyvä, kiitos. Keski-Suomi, Pohjois-Savo, Pohjois-Karjala. Joo. Sitten Pirkanmaa, Kanta-Häme, Päijät-Häme. Okay, kiitoksia. No sitten vaikka Varsinais-Suomi ja Satakunta. Tämä on tähän minun itse keksimäni yhdistelmät. Ei ilmennä mitään muuta erityistä tahtotilaa. No, pääkaupunkiseutu ja Uusimaa. Hyvä, kiitoksia. Turpion on monessa joukossa mukana. Due med i många konstellationer. Etelä-Karjala, Kymenlaakso. Hyvä, kiitoksia. Sitten meillä on vielä täällä on myöskin eduskunnasta edustusta. Hyvä, meidän tärkeä yhteistyötaho. Ja oliko vielä sitten jostakin, mistä en ole maininnut? Kuka kokee? Aluehallintovirastoista oli mielestäni ainakin joitakin. Hyvä. Lasten ja nuorten edustaja, nuorisovaltuusto. Kyllä. Kimi, hyvä, tervetuloa. Hienoa. Ja sitten on meillä tietysti päivän esiintyjä ja puheenvuoron käyttäjiä. Hyvä, mutta tästä LAPEn siirtymisestä uuteen vaiheeseen, tähän kuvaan, joka teillekin on jaettu, niin on koetettu koota yhteen kuvaan tavan tämän LAPEn vaiheistuksen elementtiä, ja tietysti uuteen vaiheeseen meidät vie myös ensisijaisesti tämä maakuntien muutosohjelmien käynnistyminen, eli mitä me kutsumme oikeastaan LAPEn toimeenpanoksi, ja se tiedostamme, että se vaatii paljon ohjausta ja yhteistä vuorovaikutusta, yhteistä oppimista, jossa mukana on erityisesti myös lapsi- ja perhepalvelujen ohjausryhmän 4 jaostoa. Ja nämä jaostot tulevat seuraamaan kunkin teemakokonaisuuden etenemistä sekä kansallisessa valmistelussa että myöskin maakuntien tähän käytäntöön soveltavassa muutostyössä, eli toimintakulttuurin muutosta, perhekeskustoimintamallin kehittämistä, varhaiskasvatusta ja koulua, lapsen nuoren hyvinvoinnin tukena ja erityis- ja vaativan tason palveluiden kehittämistä. Emme tule jättämään teitä yksinnäksi 2 vuodeksi, vaan tarjoamme tähän maakunnalliseen kehittämistyöhön tiivistä tukea, seurantaa ja arviointia. Valaa ensimmäiset näytteet, olette siitä jo saaneet, nyt kun on käyty näiden valtion avustuksiin liittyvät täydentävät neuvottelut tässä alkuvuoden aikana. Muutosagentit on tietysti tämän kokonaisuuden merkittävä osa, ja huomenna aloitamme muutosagenttien ensimmäisellä yhteisellä valmennuksella,
ja tässä muutosagentti tuessa teemme yhteistyötä myöskin muiden kärkihankkeiden kanssa. Ja kaiken kaikkiaan erilainen koulutus, valmennus, yhteiskehittäminen on osa sitä maakuntien muutoksen tukea. Ja tähän kokonaisuuteen tarvitsemme teidän näkemyksiänne, ja niitä on tarkoitus koota iltapäivällä THL:n johdolla. Eli toivomme teiltä evästyksiä siihen, että minkälaista tukea kaipaatte, tarvitsette ja toivotte. Viime syksynähän oli käynnissä kansallisen palvelukehittämisen järjestöjen kuntatoimijoiden yhteisiä mallintavia työpajoja matalan kynnyksen palveluiden ja erityistason palveluiden osalta. Moni teistä on ollut myös näissä työpajoissa mukana, ja näiden tulosten yhteenvedon kuulette myöskin tänään iltapäivällä. Ja tarkoitus on myöskin tätä tämmöistä mallintavaa ja näitä palvelukokonaisuuksia kehittävää työtä jatkaa. Ja palaan hetken päästä myöskin niihin ajatuksiin, joita meillä on syntynyt tämmöistä kuntien ja maakuntien palveluita yhdistävistä siltapalveluajattelutavasta. Lape on syksyn aikana myöskin tilannut kartoituksia kansallisten vähemmistöryhmien, ruotsinkielisten, saamelaisten ja romaniväestön palveluiden kehittämistarpeista ja katsauksen myös lasten ja nuorten palvelukokemuksista tehtyyn tutkimukseen. Ja näiden tuloksia on tarpeen myöskin hyödyntää maakuntien kehitystyössä, ja näistä kuulette iltapäivällä myöskin tiiviit tietoiskut. Viime syksynähän ei vielä käynnistetty työpajaa tietoon ja lapsen oikeuksiin perustuvan toimintakulttuurikokonaisuuden teemassa. Nyt alkuvuodesta siihen kokonaisuuteen ilmoittautuneet maakunnat kootaan 6.2. eli 6. helmikuuta alkavaan pajaprosessiin, jossa lähestytään asiaa erityisesti lapsiystävällisen kunnan ja maakunnan näkökulmasta. Tässä toimintakulttuurin kokonaisuudessa tehdään myöskin toki kansallista kehitystyötä. THL:ssä on käynnissä mittava lasten hyvinvoinnin tietopohjan uudistamistyö, ja lisäksi käynnistämme ammattilaisten osaamisen pysyvämpään uudistamiseen liittyviä valmisteluja yhdessä opetuskulttuuriministeriön sekä oppilaitosten kanssa. Ja kolmantena tämmöisenä isona kansallisena toimintakulttuuriin liittyvänä kokonaisuuksena tietopohjan ja ammattilaisten osaamisen lisäksi aloitamme myöskin lasten, nuorten, perheiden palveluiden johtamiseen ja ohjaukseen liittyvän kokonaisuuden valmistelutyön. Ja näissä kaikissa toki olemme myöskin vuorovaikutuksessa maakuntien toimijoiden kanssa. Ja tähän kansallisen kehittämistyön kokonaisuuteen liittyy vielä yksi tärkeä ohjaava elementti, eli yhteisen lapsikäsityksen valmistelutyö, joka on erityisesti tieteellisen neuvoston vastuulla. Ja nyt mun täytyy sanoa semmoinen anteeksi pyyntö, että tuosta kuvasta puuttuu se tieteellisen neuvoston tämmöinen laatikko, että täydennämme sen kyllä ihan pikapuoli. Ja myöskin näistä kansallisesta kehittämistyöstä ja tulevaisuuden lasten ja perheiden palveluiden kokonaisvisioista, lasten hyvinvoinnin tilasta ja lähtökohdista tulemme käymään myöskin tiivistä vuoropuhelua laajemmin tutkijayhteisön kanssa. Että on hyvin tärkeää, että olemme kartalla siitä, että mitä viimeinen uusin tutkimus kertoo, ja pystymme tavallaan reivaamaan ja säätämään omaa kehittämistyötä sen suhteen. Ja samalla on tärkeää nostaa tätä keskustelua sillä tavalla kansalliselle tasolle, myöskin ajatellen tätä lasten, nuorten, perheen palvelujen tulevaisuutta, että luomme jatkuvuutta tuleville hallituskausille. Ja tämän tyyppisen keskustelun merkeissä on tarkoitus myöskin järjestää tämän kahden vuoden aikana 4 tämmöistä isompaa, me kutsutaan niitä konferensseiksi, joista ensimmäinen olisi nyt maaliskuussa 28.–29. päivä, johon myöskin ihan erityisesti tulemme kutsumaan mukaan tässä LAPE-kehitystyössä olevia esimiehiä, johtajia, ja mietin myös tämmöisen erillisen tavalla niin kuin johtajapäivän organisoimista tähän yhteyteen. No, uuteen vaiheeseen LAPE siirtyi myöskin siltä kannalta, että syksyllä ja joulun allahan hallituksessa linjattiin monia keskeisiä sote- ja valinnanvapausratkaisujen asioita. Tämä valinnanvapauslainsäädäntö lähtee pian lausuntokierrokselle, ja myös LAPEn näkökulmasta tulemme ottamaan siihen nyt alkukeväästä kantaa, ja varmasti tässä myöskin konsultoimme teitä maakuntien toimijoita.
Näistä sote-ratkaisuista voisi sanoa näin, että oikeastaan ne luo sellaiset hyvin isot, vähän niin kuin voi verrata tämmöiset hardware-tyyppiset raamit sille kehittämistyölle, johon kanssa sitten ne lapsi- ja perhelähtöiset palvelut täytyy luoda. Ja ne sote-linjaukset ei oikeastaan vielä niin kuin kerro, että mitkä on vaikkapa soteen vaikutukset lapsiin. Ne antaa paljon mahdollisuuksia, niihin liittyy, tai mahdollisuuksia esimerkiksi yhdenvertaisuuden tai tämmöisen erityisosaamisen vahvistumisen kannalta, mutta on niissä myöskin riskejä, jotka liittyy palveluiden etääntymiseen tai sitten monituottajamallin mukanaan tuomaan tämmöisen palveluiden hajautumisen haasteisiin. Ja oikeastaan tämä, näin, että tämä maakuntien lapetyö ja myöskin kansallisen tason lapetyö on samalla näitä sote-ratkaisujen lapsivaikutusten ennakointia ja sitä vaikutusten luomista. Että me oikeastaan niin kuin tehdään niitä sote-lapsivaikutuksia tässä tämän lapetyön myötä. Ja siltä kannalta on myöskin tärkeää, että me täällä kansallisella tasolla tiivistämme yhteyttä ja vuoropuhelua sote-valmistelun kanssa. Mutta voi sanoa, että sote-yhteensovitus ei lasten kannalta kuitenkaan ole riittävää. Eli lasten ja nuorten arkihan on siellä kotona, koulussa, varhaiskasvatuksessa, harrastuksissa, lähiyhteisössä ja kotikunnassa. Eli lapetyössä hyvin keskeinen asia on se, että kuinka me muotoilemme paitsi soteen, niin myös soteen ja sivistyksen puolen, koulun, varhaiskasvatuksen, nuorisotyön, vapaa-ajan ja niin poispäin palvelukokonaisuuksia mahdollisimman lapsi- ja perhelähtöisiksi. Yhdessä tekeminen, vertaisoppiminen ja vuoropuhelu ovat tässä muutostyössä hyvin keskeisiä välineitä. Ja tässä uudessa vaiheessa, jota olemme aloittamassa, niin vahvistamme yhteistyötä erityisesti opetuskulttuuriministeriön suuntaan. Eli LAPEhan ei ole STM-hanke, vaan se on koko hallituksen, koko valtioneuvoston hanke. Ja tätä niin kuin haluamme entistä paremmin tuoda esille ja muistuttaa myöskin sinne maakuntien työhön, että sivistyspalvelut ja sivistyspuolen toimijat pitää olla mukana. Ja tässä kiinnitän huomiota erityisesti toisen asteen koulutuksen kuntayhtymiin, jotka ei oikeastaan näyttäytyneet juuri missään hankekokonaisuudessa vielä tähän mennessä. Ja opetuskulttuuriministeriön tulee myöskin oma projektipäällikkönsä tämän kokonaisuuden tueksi. Tärkeä yhteistyökumppani on tosiaan se maakuntien sote-muutostyö niin kansallisesti kuin maakunnissakin. Ja maakuntien LAPE-ryhmissä te tietysti koko ajan myöskin kokoatte sitä kuntien yhteistä kehittämistahtoa ja näkemyksiä. Sosiaali- ja terveyspalveluiden sivistystoimen ammattilaisten kanssa on tarpeen löytää ne sujuvat uudet palvelukokonaisuudet niin, että lasten ja nuorten kannalta ei ole merkitystä sillä, että kenen palkkalistoilla kukin ammattilainen on. Tämä tulee olemaan yksi tekemisen paikka esimerkiksi oppilashuollon kokonaisuudessa ja kouluun kiinnittyvien hyvinvointipalvelujen kokonaisuudessa. Järjestöt ja seurakunnat tuo mukaan sitä perheiden itsensä arvostamaa ja tutkimuksissakin vaikuttavaksi todettua vertaistuen ja vapaaehtoistuen mahdollisuuksia. Ja lisäksi palvelukehittämiseen tarvitaan erilaisten lasten ja nuorten ja sekä monimuotoisten perheiden, isien ja äitien kokemusasiantuntemus ja palaute. Ja myöskin yritysten kanssa on mahdollista löytää uusia innovaatioita ja voimavaroja. Ja tässä on oikeastaan myös hyvin keskeinen sidosryhmien lista muutosagenttien työn kannalta. Ja Jorma Niemelä tulee iltapäivällä evästämään teitä myöskin tähän muutoksen johtamiseen eri toimijoita sekä lapsia ja nuoria osallistavasti. Mainitsin äskettäin palvelurakenteiden ja palvelukokonaisuuksien uudistamisesta ja visiotyöstä. Kiinnitän huomiota siihen, että hallituksellahan on tämän LAPEn lisäksi myös monia muita kärkihankkeita, jotka vaikuttavat lasten ja nuorten perheiden hyvinvointiin ja heidän omien voimavarojen vahvistumiseen. Näitä on uusi peruskoulukehittämistyö, siellä yhtenä osana liikkuva koulu, kulttuuria lasten arkeen, ammatillisen koulutuksen reformi, nuorisotakuu, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kärkihankkeessa on näitä elementtejä, osittain myöskin osatyökykyisten kärkihankkeessa nuorten osalta.
Ja liittyen hallituksen puolivälitarkistukseen olemme käynnistämässä näiden kesken vuoropuhelua ja yhteisen vision luomista siitä, että miten nämä kaikki yhdessä vahvistavat lasten hyvinvointia ja minkälaisen kokonaisuuden ne tuottaa niin kunta- kuin maakuntatasollakin ja mitä toimia esimerkiksi ohjauksen kannalta vaatii se, että sitten sitä uutta palvelukokonaisuutta juurrutetaan ja turvataan sitä jatkuvuutta 2019 jälkeen. Ja osana tätä visiointia olemme LAPEn puolelta tarjonneet tämmöistä siltapalvelujen ajattelumallia, eli haastamme miettimään, miten siinä uuden kunnan ja maakunnan toimintaympäristössä pitäisi mieltää yksittäisiä palveluita, laajempia palvelurakenteita ja kokonaisuuksia, jotka varmistaa ja luo sitä lapsi- ja perhelähtöisyyttä. Eli perhekeskustoimintamalli, kouluyhteyteen kiinnittyvät hyvinvointipalvelut, nuorten ohjaamopalvelut, joita kehitetään siellä nuorisotakuukokonaisuudessa, sekä erityispalvelut, jotka jalkautuu mahdollisimman sujuvasti kotiin, kouluun, varhaiskasvatukseen ja lähiyhteisöön, on tästä meidän ajattelusta esimerkkejä. Ja vaikkapa nyt tässä sote-valinnanvapausasioiden valmistelutyössä kevään aikana onko tärkeää varmistaa, että ne ratkaisut, joita tehdään, niin tukee näitä palvelukokonaisuuksia, eivätkä luo semmoisia hajauttavia elementtejä tähän työhön. Ja koska näitä palvelukokonaisuuksien kehitystyötä tehdään eri ammattilaisten, eri hallintokuntien, ministeriöiden kesken, syntyy helposti jännitteitä, epävarmuutta. Ja siksi on tärkeää myöskin puhua riittävästi niistä yhteisistä tavoitteista ja arvoperustasta. Ja sen vuoksi olen tähän koonnut näitä LAPEn ohjaavia periaatteita hieman uudelleen sanoittain, eli siinä yhteisessä työssä ja palvelurakenteiden uudelleen muotoilussa keskeisenä lähtökohtanaamme on ihmissuhdeperustaisuus, eli tunnistamme, että lapsen hyvinvointi kasvaa hänen läheisissä ihmissuhteissaan. Ongelmakeskeisyydestä haluamme siirtyä voimavaralähtöisyyteen, johon väline on lasten, nuorten ja perheiden kokonaisvaltainen kohtaaminen sekä luottamuksen rakentaminen. Lapsia perhelähtöisiin palveluihin päästäksemme on aivan välttämätöntä vahvistaa kokonaisuuden parempaa johtamista. Ja niin johtajien, päättäjien kuin lasten kanssa työskentelevienkin on tärkeää sisäistää YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen arvot ja velvoitteet, jotka luovat myöskin sen yhteisen lapsikäsityksen perustan. No miten me sitten ajattelemme tässä LAPEssa muutosta saatavamme aikaan? Että miten saadaan aikaan semmoista muutosta, että se näkyisi myöskin lasten tärkeiden ihmissuhteiden jatkuvuutena, pysyvyytenä ja vahvistumisena? No oikein voisi sanoa, että perinteisesti, jos ajatellaan ministeriön näkökulmasta, niin on ajateltu sitä, että muutetaan jotakin lakipykälä ja siitähän se muutos sitten lähtee. No nyt tässä olette jo varmaan huomanneet, että tässä LAPEssa niin tämä ei ole se meidän ensisijainen muutosvoima. No sitten toinen, mikä aina, että no uutta rahaa täytyisi saa, että siitähän se muutos lähtee. No nyt 19 miljoonaa on jaettu kehittämisen tueksi ja loput 20 miljoonaakin LAPE tulee tähän kehittämiseen käyttämään, mutta oikeastihan meidän tavoite on pitemmällä aikavälillä saada ne kustannukset alenemaan, eikä tavallaan pohjata siihen, että meille tulee uutta rahaa käyttöön, jolla kehitetään. Ja eli tässä LAPE-muutoksessa näin ministeriön näkökulmastakin näemme, että kyllä ne keskeiset välineet painottuu koulutukseen, valmennukseen, toimintakulttuurin muutokseen, verkostojohtamiseen, lasten ja nuorten vanhempien kohtaamisen paremman osaamisen tukemiseen. Ja tehokas viestintä ja vuoropuhelu sidosryhmien kanssa on sitä muutoksen tekemistä. Tarvitaan tavallaan sellaista yhteistä tarinaa, että mitä hyvää lapsille, nuorille, perheille meidän maakunnassamme tämä uudistustyö tuottaa. Ja samoin panostamme tosiaan siihen yhteiskehittämiseen, yhteiseen oppimiseen. Ja vuoropuhelu myöskin lasten ja nuorten ja isien ja äitien kanssa on sitä yhteiskehittämistä, jota haluamme hyvin vahvasti tässä tältä kansallisesta puoleltakin tukea. Ja myöskin se vuoropuhelu lasten, nuorten, äitien ja isien kanssa tietyllä tavalla pitää sitä työssä niin kuin jalat maassa, vaikka meillä onkin suuria visioita. Ja tuemme myöskin sitä, että jokaisessa maakunnassa muutosagentti kokoaisi ympärilleen
lasten nuorten neuvonantajaryhmä ja myöskin vanhempien neuvonantajaryhmä. Kuntien ja tulevien maakuntien päättäjien sitouttaminen on ihan keskeinen muutoksvoima, ja siihen tarvitaan myöskin tahtotilaa, eli että halutaanko omasta kunnasta ja maakunnasta lapsille ja nuorille parempia. Ja maakuntavaali 2018 on myöskin tässä oma tärkeä etappinsa, että minkälaista keskustelua lasten ja nuorten perheiden palveluista ja niistä käydään sitä ajatellen. Ja toki uudesta kunnastakin odotetaan lähiyhteisö elinvoiman vahvistajaa, jossa järjestöt ja seurakunnat vaikkapa on ihan avainasemassa. Ja muutosta tehdään myöskin ammattilaisten vuoropuhelulla kohti yhteistä lapsikäsitystä, eli jolla tarkoitamme sitä, että siitä huolimatta, että hoidamme, opetamme, suojelemme, valmennamme, kuntoutamme lapsia, niin tunnistamme sen, että yhdestä ja samasta yhteisestä lapsesta on kyse. Eli lapsesta iloinen, suruinen, kavereineen, vanhempineen, tärkeine ihmissuhteineen ja siitä lapsesta, jolla on oikeus tulla nähdyksi ja kuulluksi ja jonka hyvinvoinnin muutoksessa me sitten loppujen lopuksi näemme sen, että olemmeko LAPEssa onnistuneet vai emme. Ja haluan myöskin muistuttaa teitä vielä tästä tavallaan tärkeimmästä tavoitteesta, eli LAPEn tavoite ei ole paremmat palvelut, vaan lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja omien voimavarojen vahvistuminen, ja myöskin sitten veronmaksajien näkökulmasta aivan hyödyllinen kustannusten kasvun hidastuminen ja lopulta kääntyminen laskuun. Ja olen kyllä ihan varma siitä, ja monet kuntien hyvät esimerkit osoittavat, että tämä on mahdollista. Ja mulle jäi mieleen tuo Kuopiosta viime syksynä, se oli itse asiassa Mari Antikainen, joka on täälläkin on paikalla. Sä sanoit sillä hyvin sillä, että meidän tarvitsemme saada arvot ja eurot menemään samaan suuntaan. Ja siitähän tässä niin oikeastaan on kysymys, että se oli hyvä kiteytys. Ja toivon, että tämä päivä antaa teille mahdollisuuden muodostaa kokonaisuutta tästä LAPEsta, tukea siihen teidän hankkeiden toimeenpanoon ja myöskin mahdollisuuksia hankkeiden väliseen tiedonvaihtoon ja verkostoitumiseen. Ja tuohon illan vapaampaan vuoropuheluun odotamme mukaan myöskin perhe- ja peruspalveluministeri Juha Rehulaa. Ja toivomme, että kaikessa koko tässä työssä seuraavien 2 vuoden aikana, että pidätte meitä myöskin kansallisen tason toimijoita niin kuin valveilla. Jos te huomaatte jotakin heikkoja signaaleja, että hetkinen, että tässä täytyisi tehdä uudelleen arviointia, näkyy jotakin uhkia, riskejä tai toisaalta hyviä signaaleja, niin viestittekää niistä meille, että mielellämme otamme niistä opiksemme ja kehitämme asioita niin, että oikeasti muutosta tapahtuu. Kiitoksia.